38 vuotta. Mä oon ammatiltani kuvisopettaja ja sitten vapaa-ajalla mä sisustusblokkaan. No me asutaan oikeastaan kahdella tavalla. Meillä on kaupungissa pieni pätkä rivitaloa ja sitten aina viikonloppuisin me karataan tänne pellonreunaan rintamamiestaloon. Näiden kahden kodin sisustustyylit toisaalta eroaa, mutta toisaalta niissä on samaakin. Täällä maalla meillä on aika paljon värikkäämpää ja täällä käytetään rohkeammin värejä, kaupungissa on hillitympää. Mutta se mikä yhdistää on, että molemmissa on paljon vanhaa tavaraa kierrätettynä, ostettua ja käytettyä. Tässä maalaiselämässä mun mielestä ehkä parasta on se, että tässä talossa on paljon tilaa vieraille. Että kun tänne tullaan isolla porukalla aikaa viettämään, niin sitten jokaiselle löytyy tarvittaessa semmoinen oma soppi, mihin voi vetäytyä päiväunille. Style Roomissa kivointa on ollut se, että sieltä on tosi nopeasti löytynyt samanhenkistä porukkaa. Ihmisiä, jotka tykkää vanhoista tavaroista ja vähän nostalgiasta ja kirkkaista väreistä.